No niin, ja pandojen ja järjestäjien puolesta tervetuloa kilpailuun ja siitähän se lähdetään hakemaan kisakassia. Moro! Moikka! Pasi Pandoista ja mä olin siellä Baltic Salmoniin osallistumassa ja mä tulin hakemaan kisakassia. Okei. Trolling Team Panda Luke 5 ja millä numerolla? Se on 21. Niin. Joo. Tuossa on kisakassi ja sitten mä katson sulle vielä uuden mittatarran. Joo, kiitos. Eli tässä on sitten tämän vuoden uusi mittatarra. Joo, hienoa. Yes. Kiitos. Ei mitään. Kireitä kisaa. No niin, kiitokset. Ja pitää lähteä katsomaan vähän, että olisiko tuolla vähän tuotteita. Pasi Pandoista, morjens. Eli käydään vähän läpi Baltic Salmon Classicin juttuja ja käydään videon muodossa vähän sen, että miten lähdetään, eli haetaan ruodosta kassi, tutustutaan sen sisältöön ja opetellaan vähän sieltä niitä sääntöjä. Lukekaa kaikki ne säännöt, koska se helpottaa kaikkien olemista tuolla hommassa. Mutta se, mitä käydään nyt tässä videolla läpi, niin käydään lyhykäisyydessään silleen, että minkälainen on se päiväkohtainen merkki, eli se lähetysmerkki. Sen jälkeen sitä samaa merkkiä käytetään kalan kanssa, kalakuvassa ja pönökuvassa. Ja sitten katsotaan se loppumerkki, miten ne laitetaan, jotta sitten kaikki menisi niin kuin sääntöjen mukaan. Ja ensimmäiseksi käydään tämä lähtömerkki läpi. Kaikille selvyydeksi täällä on sitten helpot pikaohjeet vielä takana, eli tämän kesäprekan takana. Tässähän tarvittiin tässä lähtömerkissä se, että kun kilpailuaika alkaa, niin se laitetaan se lähtömerkki maista. Eli siihen tarvitaan kippari, kortti ja se päiväkohtainen merkki, mikä on annettu. Eli yksinkertaisuudessaan kortti näkyviin ja päiväkohtainen merkki, mikä on annettu aamulla kaikille. Tän kuvan jälkeen tää laittaa WhatsAppissa sinne kilpailukeskukseen, niin sitten pääsee lähtemään. No niin, eli sitten siihen kaikkein mukavimpaan kuvaan, eli siihen kalakuvaan ja sen mittaamiseen, niin tarvitaan tällainen komia, noin 88 senttinen lohi siihen hommaan. Tarvitaan tää kilpailukortti ja sitten kippari siihen hommaan. Ja sitten asettelemaan sitä kalaa sinne mitan päälle. Mitta törmää samaan kiinteeseen kohtaan, minne kalan nenä. Ei peitetä kalalla tätä mittaa, että se näkyy se mittanauha kokonaisuudessaan. Ja nyt tämä kisaprekan tehtävä on täällä kertoa meille, minkä mittainen se kala on siellä. Laitetaan se sinne pörstö-vapaasti. Kalaa tarvittaessa pidetään kiinni, jos on kova merenkäynti, että saadaan se homma hoidettua. Sitten laitetaan se samalla se merkki näkyviin. Ja sitten tärkeää, että se kuva otetaan tuolta ylhäältä alaspäin, että tämä koko mitta ja koko kala näkyy kerralla, eikä pätkissä. Tästä koostuu onnistunut kuvaus. No niin, eli sillä samalla päiväkohtaisella lähtömerkillä, niin sillähän me ilmoitetaan ne kalat. Ja nyt oli siitä mitalta se kuva. Ja nyt seuraavaksi muistetaan, että se sama kylki, mikä siinä oli näkyvissä siinä rikalla tai siinä mitan päällä, niin se piti näkyä pönökuvassa. Päiväkohtainen merkki ja prikka ja ose. No niin, ja päivän mittaan me ollaan nautettu vesillä ja osa saanut jopa kalaa ja se hymyilyttää, mutta sitten ennen kuin kilpailuaika päättyy, niin pitäisi muistaa tulla sieltä vesiltä pois. Ja ennen kilpailuajan päättymistä lähettää se viesti, eli missä on taas kippari, kortti ja se lopetusmerkki. Eli näin yksinkertaisuudessa. Ja taas ohje löytyy vieläkin täältä. Näillä mennään. Sami Kuosmanen Ruodosta, moikka. Tervetuloa meidänkin puolesta tähän kisaan mukaan. Ja kisavälineethän löytyy täältä meidän Tuusulan Ruodosta. Tervetuloa.
Kisakassi onnistuneesti haettu ruodosta niiden ottihuppujen ja houkutinlevyjen lisäksi. Eli tutustutaan, että kisakassissa on kaikki tarvittavat tavarat. Meillä on se mitta, se on tuolla autossa, mutta täällä kisakassissa täytyy löytyä 3 tuotetta. Täältä löytyy kilpailuohjeet, mihin kaikkien on syytä tutustua. Nämä on näin lyhkäiset, joten kaikki varmaan jaksaa lukea ja silloin kaikki kilpailee samoin säännöillä. Täältä löytyy kilpailuprikka, missä on myös lyhykäisyydessään ne kuvausohjeet ja kilpailuohjeet. Ja tämä täytyy näkyä kaikissa lähetetyissä kuvissa sen käsimerkin lisäksi. Ja sitten on se viestintäohje, eli missä on tämä kilpailukeskuksen numero, mihin lähetetään ne kaikki hommat. Joten eiköhän me sitten saman tien laiteta tämä asia kuntoon ja laitetaan puhelimeen talteen se kilpailukeskuksen numero, niin saadaan laitettua tänne homma kuntoon. Näin. Eli luodaan uusi yhteystieto. Jep.